No hain aikanaan yhteisöpedagogin opintoihin ihan yksinkertaisesti sen vuoksi, että tuntui, että elämässä ja siinä vaiheessa työelämän yhteydessä halusi jonkinlaisen liiman myös siihen omaan työelämään ja tietenkin halusi opintoja suorittaa. Ja silloin oli vähän hakusessa, että mitä hain ja minkä vuoksi. Ja oikeastaan yhteisöpedagogin opinnot, jotka silloin aika lailla liittyy myös omaan työelämään, eli nuorison ja ylipäänsä järjestömaailmaan, niin tuntui oikealta paikalta. Ja hyvä, kun sen valinnan aikanaan tein, koska se antoi hirveän hyvän pohjan ja oikeastaan sellaisen varmuuden, että tällä alalla voi vielä tehdä asioita. Sen jälkeen tulin sitten valituksi kansanedustajaksi ja tuntui, että silloinkin yhtä lailla yhteisöpedagogin opinnoista on ollut hyvin paljon hyötyä, mutta sitten kesken eduskuntakauteni aikana lähdin sitten Helsingin apulaispormestariksi ja silloin oli ihan vaikuttava asia, kun sain tietää, että mikä apulaispormestarin paikka meille oli tulossa, eli kulttuuri- ja vapaa-ajan apulaispormestarin paikka, ja siihen taas ihan oleellisesti vaikutti taas ylempi ammattikorkeakoulututkinnon aloittaminen, eli aloitin tuolla kulttuurituotannon puolella tässä välissä, ja se vaikutti ihan oleellisesti siihen, että halusi vaikuttaa ennen kaikkea myös tähän kulttuuripuolen maailmaan. Et tässä aika lailla on pohtinut, kumpi on vaikuttanut enemmän, että onko niin, että missä opinnoissa on ollut, ja sitä kautta on saanut sitä kimmoketta ja innostusta ja osaamista, että tämä on se osa-alue, johon haluaa vaikuttaa ja tehdä töitä, vai onko se niin päin, että mahdollisuudet on tullut elämässä vastaan, ja sitä kautta on halunnut sitten sitä omaa työelämä suorittamista vahvistaa opintojen kautta. Oli niin tai näin, niin kyllä tämän talon kautta pystyy aika laajan ja monipuolisen tutkinnon hankkimaan itse itsellensä ja oikeastaan antaa hyvän turvan myös sinne työelämään. Sitähän me opinnoista viime kädessä. Sä puhuit tuosta verkostoitumisesta ja sitten kanssaopiskelijoiden ja opettajien antamasta tuesta opintojen aikana, niin minkälaiseksi sä näkisit sen, jos ajattelet sitä ensin tätä perustutkintopuolta ja sitten jos ajattelet, kun sä aloitit kulttuurituottaja YAMK-opinnot täällä, niin miten sä näkisit sen niin kun opiskelijaryhmän hitsautumisen ja tällaisen ehkä kollegiallisen tuen opintojen suorittamisessa? Ja kyllähän se tuki ja verkostoituminen ja oikeastaan ennen kaikkea mä oon itse sanonut, että vertaistuki on ihan äärimmäisen tärkeää, koska jokainen meistä tulee vähän eri alueelta ja jokainen tulee eri elämäntilanteista ja jotkut on ollut pidempää työelämässä, toiset vähän vähemmän ja tullaan ihan erilaisilta aloilta, vaikka saattaa, niin kuin kulttuurituotannon opinnoissa oli tietenkin paljon myös yhteistä jokaisen nyt työelämässä, mutta silti ollaan hyvin, hyvin erilaisissa elämänvaiheissa ja myöskin niin kuin eri aloilta tullaan. Ja silloin, kun tällainen ryhmä kokoontuu yhteen, niin on päivänselvä asia, että ilman sitä yhteistä tukea, ymmärtämistä ja verkostoitumista on hirveän vaikea selvitä. Mutta sitten, että miten itse opinnoista selviää, niin kyllähän niin kuin lehtoreiden ja opinto-ohjaajien ja ylipäänsä sen oman koulun tuki on ihan kultaa arvokkaampi. Ja niin kuin sanoin tämän päivän aikana jotenkin kauhean suoraan sen, että täällä ei tuomita ja täällä jotenkin tuomitseminen ei kuulu siihen sanavarastoon, vaan ennen kaikkea kannustaminen. Ja se kannustaminenkin on jotenkin kauhean luontevalla ja hyvällä tavalla tehty. Se lähtee opiskelijan omasta niin kuin motivoitumisesta ja omasta tahdosta ja myös siitä omasta elämäntilanteesta. Et jokainen tuntee ja tunnistaa sen, että kun elämässä on liian monta palloa käsissä, niin ehkä pitää jostain irtautua hetkeksi ja keskittyä niihin opintoihin, koska kaikki pallot niin kuin saman korin samaan aikaan voi olla sitten taas toisessa päässä hieman tuskallinen tie. Ja musta se on arvokasta, että tällaista vuoropuhelua käydään hirveän rehellisesti. Ja siitä on ollut kyllä lehtoreille täällä ihan äärimmäisen kiitollinen, koska pitää itse tunnistaa omia rajoja ja omaa voimavaraa, mutta nämä yhdessä toimii hirveän hyvin, että opiskelukaverit taas tämmöisessä vertaistuki mielessä ja tuetaan toinen toisiamme ja sitten saa sen niin kuin kalliomaisen tuen toiselta puolelta, niin niillä on yhdessä hyvä vaikutus. Ja jos ajatellaan poliitikkoja ja ylempiä virkamiehiä, nehän on, voisi sanoa, että te olette verkostoitumisen superammattilaisia, niin mikä sun vinkki olisi, sanotaan joko
yhteisöpedagogiksi aloittavalla tai kulttuurituottajalla, joka aloittaa opinnot, niin mitä sanot, miten verkostoidutaan? Mikä on se tärkeä vinkki, että miten verkostoidutaan? Sitä meiltä kysytään tosi paljon. Voi että, toi on tosi hankala kysymys, koska itse ei ole koskaan sitä ehkä mieltänyt niin, että nyt olen tässä tilanteessa ja paikassa ja nyt rupean verkostoitumaan ja lähden hakemaan tämän ja tämän ihmisen kanssa keskustelua. Että jotenkin se on niin kuin elämässä tuntunut kauhean luontevalta tavalta. Et ehkä jos verkostoitumisen sijaan ajattelee sitä enemmän sitä kautta, että minkälaista vuorovaikutusta tarvii ja miten sen verkostoitumisen ja vuorovaikutuksen kautta itse voi vahvistaa myös sitä omaa osaamistaan ja omaa ymmärtämistään. Ja mä oon sanonut, että verkostoitumista ei kannata ajatella kauhean pitkälle, vaan ehkä enemmän semmoisen uteliaisuuden kautta. Että olen utelias tietämään, että mitä te teette ja miten minä voin siitä oppia. Ja silloin semmoisesta luontevasta ja uteliasta ja oikeastaan vähän lapsimielisestä niin kuin mielialasta voi syntyä tosi hyviä kontakteja ja sitä kautta sitten verkostoidutaan, mutta ehkä ei sitä kannata hirveän paljon niin kuin miettiä ja erikseen alleviivata, mutta totta kai olla missä tahansa, niin omaa aktiivisuuttahan se vaatii, että jos haluaa nähdä maailmaa ja jakaa itse omia asioita ja kuulla taas sitä niin kuin ulkopuolisten ihmisten tuntemuksia ja ylipäänsä niin kuin sitä heidän vahvaa osaamistaan, niin silloin täytyy niin kuin avautua ja täytyy myös pyrkiä vähän etsimään itsensä erilaisista paikoista, koska se aina se tuttu ja turvallinen paikka ei välttämättä ole se paikka, jossa sitten verkostoidutaan kautta. Uskot sä, että sun on, jotta sä saat, niin sun on myös osattava antaa omasta jotain myös sille toiselle? Ilman muuta. Että musta se on niin kuin molemminpuolista, että sehän on verkostoitumisesta niin kuin parasta ja oikeastaan me ollaan ehkä liian usein katsotaan, että minulla ei välttämättä mitään annettavaa, että minä haen niin kuin sitä osaamista ja jotenkin verkostoitumista niin kuin muilta ihmisiltä, mutta on selvä asia, että se on sosiaalista vuorovaikuttamista ja silloin tarvitaan kaikkia osapuolia ja silloin kun antaa, niin melko lailla myös saa asioita takaisin. Kiitos, siihen on hyvä lopettaa. Joo, kiitos.